Vielä siellä ollut. Ja näin radalla kaikki valmista. Eero Perä-aho. 38 200 ja Karjakin. Vakiot alle 6000 kiloa. Näin lähdettiin liikkeelle. Ja tuo on puolivälin taakka ainakin erittäin tyylikkäästi. 50 metriä täynnä, 60 metriä. Ja noin paino kaikki sitten tuossa kitkalevyllä. Ja noin 80, 83, 86 metriä, 90 metriä. Ja sitten tulee tuo innoittava uppaaminen. Ja tuonne 97 metrin tienoille Eero Perä-aho ensimmäisessä vedossaan. Ja näin Antti Virtanen sitten liikkeelle. Ja näin siellä Viatissa koitetaan hakea tehoja ulos. 30 metriä täysin, 40 metriä. Ja vielä liikutaan sitten 50 metriä. Merkkipaalu on ohitettu. 70 metriä, 75 metriä. Ja tuonne 77 metrin tietämiin Antti Virtanen. Ja näin Heli Pironen. Kerää siellä Valmetissa kierroksia ja näin siellä kyski vähän niin kuin liittaasti, mutta hyvin sieltä. Heli lähtee liikkeelle erittäin tyylikkäästi. Tienoille Heli Pironen, kova taistelua Eero Perä-aho kanssa. Jukalla on, että kumpi on tuo, joka vie sitten Suomen mestaruuden tänä vuonna. Ja näin Jukka Vähätalo liikkeelle. Ja näin 40 metriä täyttyy. Ja tuo painokin siirtyy aivan tuohon. Näin Jukka Vähätalo vetänyt full pullin. Ja näin Tauno Hannula liikkeelle tuolla Ursuksellaan. 12.04 Ursus, 40 metriä täynnä. Ja nyt pitäisi kyllä sitten löytyä puhtia lisää, että päästäisiin tuohon 60 metriä täyttyy juuri nyt. Ja vielä siellä riittää vääntöä. Ja näin sitten jäädään paikalleen kaivamaan tuollaiset 67 metriä. 67. Ja näin Eero Perä-aho on sitten liikkeelle. Tuota pulpullia näin Eeron veto pysähtyy tuonne 83 metrin. Ja näin Antti Virtanen tietillaan liikkeelle. Ja alla siis 76.41. Ja nyt pitäisi pystyä parantamaan runsaat 6 metriä, jotta pääsisi nousemaan tulokkoon ylöspäin. Ja 73 metriä noin. Ja näin siellä sitten. Eli pakin kaasua ja näin lähdetään liikkeelle. Ja näin tullaan tyylikkäästi. Ja toivotaan nyt, että hälinveto on nyt tullut lisätä. 60 metriä täytyy juuri näin. 70 metriä. 80 metriä. Ja nyt Eli vetää kyllä huomattavasti pidemmällä kuin ensimmäisellä. Eli Pironen näyttää kyllä nyt sitten miehille tässä mallia, kuinka traktor pullingia pitää.
Ja näin Tauno Hannula sitten liikkeellä ja mustaa tulee kyllä tuolta putken täydeltä. Erittäin rauhallisesti Tauno Hannula lähti tulemaan. 40 metriä näyttyy juuri nyt. Ja näin kone Norsuksen matka jää sitten tuohon 44 metrin tietäkin kisojen luokan alle 6000 kilon vakioiden voittaja. Onko se Heli Pirhonen vai sitten Jukka Vähätalo? Ja näin vihreä lippu heiluu Heli Pirhonen liikkeellä. Ja nyt sitten koitetaanko kannustaa Heliä oikein kovaan suoritukseen. Annetaan tämän aplodeja ja Helille, että ei mitään muuta kuin nostista mennä. Ja näin Heli kyllä sitten tekee työtä kätkentyä 70 metriä täysä. Pääseekö 80 metriä näiden lisäpaitojen kanssa? Ja aivan sinne 80 metrin tienoille Heli Pirhonen. Jukka Vähätalo sitten lähti omaan suoritukseensa ja nyt Jukalla on paineita. Ollaanko kohtelias herrasmies antaa Heli Pirhosen voittaa vai nostaako itse tuo korkein pysty? Katsotaan nyt onko Jukka herrasmies vai ei. 70 metriä täyttä, 80 metriä täyttyy aivan juuri. Ja tuonne 83 metriin Jukka Vähätalo. Jukka ei siis ollut herrasmies.